Uutelan tila Hankasalmella on ollut kauppisten viljelemä aina 30-luvulta saakka. Tänä päivänä Uutelan tila on erikoistunut sarolaiskarjan kasvatukseen ja tila on muutama vuosi sitten aloittanut myös lihan suoramyynnin. No meillä on tällä hetkellä, meillä on emolehmiä. Tänä keväänä poiki 84 emoa ja sitten me on tähän asti kasvattu myös kaikki nuorkarja kotona, että meillä on myös pihvisonnia kasvaa. Se on todennäköisesti pihvisonnin kasvatus ainakin siinä laajuudessa, mitä se tällä hetkellä on, niin se on vähenemässä. Kannattavuus on tällä hetkellä naudanlihan tuotannossa niin huono, että se ei yksinkertaisesti kannata. Niin. Mä yritän olla realisti ja mun täytyy sanoa, että ne, jotka jatkaa tää hommaa, niin ei niillä ole helppoa. Jos ei tule nälkä, niin tämä homma ei nouse oikein kunnolla siihen arvostukseen, mikä sillä on. Että syvä kunnioitus kaikkia nuoria viljelijöitä kohtaan. No, emolehmä on, se tuottaa vuodessa yleensä yhden vasikan ja sen tehtävä on tuottaa hyvä vasikka vuodessa. Ja sen jälkeen näin syksyllä, tässä syys-lokakuulla ne vasikat vierotetaan ja sen jälkeen siirretään jatkokasvatukseen. Ne tuottaa sitten pihvilihaa. Tässä joku vuosi sitten niin tuotiin Ruotsista puhtaita saroleen emoja tai hiehoja silloin ja ollaan pidetty jonkunlaista jalokarjaa. Mutta sekin karja on pienenemässä sillä tavalla, että siirrytään risteytyskarjaan enemmän. Tällä hetkellä jalostuseläimet ei liiku, eli siitos-sonnikauppa on erittäin huonoa, samoin puhtaiden hiehojen kauppa on huonoa. Niin, tuottaa sitten lihavasikoita, että se vaatii kuitenkin aika kovia satsauksia se jalostus. Siitä ei tällä hetkellä, siitä ei ole vastaavaa hyötyä. Kotimaisen lihan tuotannon haasteet lisääntyvät halvan tuontilihan myötä ja tuottajapäässä on asiaan reagoitu monella tapaa. Yksi keino eurojen ohjaamiseen tuottajalle on lihan suoramyynti. Uutelan tila on niin ikään siirtynyt lihan suoramyynnin pariin. Tämän vuoden aikana niin aloitettu pienessä määrin suoramyyntiä ja lähinnä hyville ystäville, tuttaville sitä kautta sana leviää. Se on semmoinen jonkunlainen mahdollisuus saada pikkusen lisää ja tietysti joillekin tiloille, jotka on niin hyvällä sijaintipaikalla lähellä isompia asumuksia, niin se on se todennäköinen selviytymiskeino tässä tilanteessa. Että siitä jää välikädet pois välistä ja silloin se tuottajakin saa sitä työlleen paremman hintaa. Pihvirotuja kun kasvattaa, niin kyllä se on se kuluttajan tyytyväisyys on mikä on siinä hyvä ja todella se, että myös se tuottaja saa sille tuotteelle sen hinnan, mikä sille kuuluu. Kuluttajat sitten oppii vaatimaan muualtakin niin hyvää. Se on kuitenkin erilaista, se otetaan suoraan tilalta, vaikka se joutuu se liha kiertämään. Ei se ole lähiruokaa sillä tavalla, että teurastamoja ei ole lähiseudulla se, jotka tekee ja palottelu. Meillä, mitä menee suoramyyntiin, niin meillä on tuolla Sastamalassa Savo-Karjalan kautta teurastus ja sieltä tulee sitten kylmäkuljetuksena Jyväskylään ja sieltä haetaan omalla kalustolla kotiin lihaa. Sukupolven vaihdos Uutelan tilalle on tulossa lähivuosina, vaikka huoli suomalaisen lihan tuotannon kannattavuudesta on voimakkaasti läsnä. Se voi sanoa, että useamman vuoden ajan suunniteltu sukupolven vaihdosta, jotka eli nyt nämä eläkkeelle siirtymisen ehdot 2014 alusta. Ja täytyy sanoa, että sitä ennen meillä tehdään ratkaisuja. Se vähän niin kuin nopeutta tätä ratkaisua, mutta kyllä täytyy sanoa, että hirvittää nuoren yrittäjän kohdalla tällä hetkellä. Tiedän noita asioita vähän enemmän kuin tuossa järjestelmässä mukaan, mutta kun ei ole näköpiirissä hyvää. Se, vaikka kaikki poliitikot ja ynnä muut puhuu sitä, että pitkällä aikaa maatalous on kannattavaa bisnestä, mutta mä oon tehnyt 40 vuotta tätä hommaa. Aina on puhuttu, että se on kannattavaa.
nyt täytyy nyt ruveta olemaan pohjalukemissa. Mulla on ainakin semmoinen kuva tullut, että yksi iso asia meillä Suomessa on se, että suomalainen yhteiskunta on erittäin maatalousvastainen. Mä perustelin vähän sillä sitä, että kaikki niin kuin mielellään poliitikotkin puhuu sitä, että kuinka teette tärkeää työtä ja on hyvä, että on. Ja samanaikaisesti meidän tuloa leikataan koko ajan. Tulot laskenut vuosikaudet joka vuosi. Aivan samalla tavalla nyt nämä karjat suurenee todella paljon tänä päivänä, jos niin isäntien jaksaminen tai isäntäväen jaksaminen rupeaa olemaan ihan äärirajoilla. Samanaikaisesti valtiovalta leikkaa lomituksista. Mä itse kävin viime syksynä Ranskassa opintomatkalla ja kyllä siellä oli isänät, ne oli tyytyväisiä. Siellä on aivan erilaiset tarkastusehdot kuin meillä. Tuottajahinnat korkeammat, tuet korkeammat kuin meillä. Kuitenkin ollaan samalla markkinoilla. Sitten tietysti yksi asia tässä niin kuin lihapuolella tähän kannattavuuteen on se, että meille tuodaan paljon lihaa esimerkiksi Etelä-Amerikasta, Brasiliasta, Argentiinasta tulee pihvilihaa ja sitä myydään halvalla täällä. Ja mun mielestä se ei ole oikein. He siellä käyttää semmoisia kasvinsuojeluaineita, mitä Suomessa ei saa käyttää, ja hakataan sademetsiä, niin kyllä mun mielestä niin pitäisi olla ympäristövero. Tämmöistä. Meillä on Euroopan tiukimmat kotieläin suojeluvaatimukset, ympäristövaatimukset on Euroopan kovimmat, niin sitten muualta tuodaan halpaa lihaa, joka on kasvatettu aivan erilaisissa eri ehdoilla. Sanotaan näin, että jos se vihdoin viimein kävisi toteen se, että ihmisten pitää aina syödä ja sitä arvostaa sitä kotimaista, jos se tulisi se käänne parempaan.